Joo, eli tosiaan tervehdys Kaskas-mediasta. Maria Ruska on mun nimi ja tosta nyt on unohtunut mun Twitter-nimi, eli se on Maria Ruska yhteen, etunimi, sukunimi, ei vaikea. Ja tosiaan Kaskas-media on viestintätoimisto, joka on erikoistunut tutkimustiedon ja muun yhteiskunnan välisen suhteen parantamiseen. Ja meidän kaikki ajattelu lähtee siitä, että yliopistoissa, tutkimuslaitoksissa, kaikkialla missä tutkimusta nykyään yhteiskunnassa tehdään, niin on mielettömiä aarteita, jotka vaan pitäisi saada sinne ulos ja ihmisten käyttöön ja sivistyksen kartuttamiseen ja ties mitä lukuisia käyttötarkoituksia sillä tutkimustiedolla onkaan. Joten älkää piilotelko niitä aarteitanne. Sitten jos mietitään tutkimusprosessia siitä, kun saadaan se hankeidea ihan sitten sinne loppuun asti, niin sosiaalisen median kanaviahan on maailma täynnä. Kaikki erilaisia keinoja, miten sitä voi hyödyntää, miten verkossa voi sitä omaa tietoa jakaa, niin on loputtomasti. Eli ensin kannattaa miettiä, että mitä halutaan saada aikaiseksi, ja sitten miettii vasta, että mitkä on kenties ne keinot, joilla se tavoite saadaan aikaiseksi. Koska kuten sanottu, niin tähän nyt otin vain muutamia juttuja, joita esimerkiksi siinä tutkimusprosessin avaamisessa voi hyödyntää. Eli kun keinoja on loputtomasti, niin sitten kannattaa tosi tarkkaan miettiä, että mihin se rajallinen aika ja resurssi käytetään. Meidän mielestä yksi ehdottomasti alikäytetty ja tosi loistava tiedeviestintäkanava on Wikipedia, josta kerron myöhemmin, loistava tapa avata sitä omaa tutkimusta. Sitten alkaa olla tämmöisiä, just yhteen rahoitushakemukseen suunniteltiin tämmöistä, että miten esimerkiksi haastatteluaineistoja voisi hyödyntää erilaisissa podcasteissa. Totta kai on paljon sellaisia aineistoja, joissa tulee eettisiä ongelmia, se ei ole mahdollista. Mutta edes antaa mahdollisuus sille, että kun tehdään isoja haastatteluaineistoja ja niitä nauhoitellaan, niin voisiko sitä käyttää kenties johonkin muuhun ja koostaa siitä jotain uusia juttuja. Sitten on paljon kaikkea kuvallista. Instagram voi toimia esimerkiksi semmoisten prosessien avaamisessa. Siitäkin on tuossa esimerkkiä myöhemmin. SlideShare, mun mielestä tämä erilaisten esitysten jakopalvelu on semmoinen, mikä pitäisi jokaisen tutkijan ottaa haltuun ehdottomasti. Niille omille ajatuksille saa sitä kautta paljon enemmän julkisuutta. Sitten on tietenkin noin tutkimusmaailman, niin kuin tutkimuspapereiden ehkä jakamiseen enemmän keskittyneet Akademia, Edu ja ResearchGate, jota ehdottomasti suosittelen kanssa niihin perehtymään. YouTuben erilaisia videoaineistoja on yhä enemmän. Tässä on siitäkin yksi esimerkki myöhemmin. Ja sitten ennen kaikkea Twitter on semmoinen, joka todellakin kannattaa ennemmin tai myöhemmin ottaa haltuun. Se on huomattavasti kokoaan isompi sosiaalinen media, koska toimittajat, päättäjät, ne on siellä todella hyvin edustettuna ja yhä enemmän myös asiantuntijoita koko ajan, vaikka mekin koulutetaan eri organisaatioiden asiantuntijoita ottaa se Twitter hyötykäyttöön. Siitä on paljon esimerkkejä tulossa. No sitten mä oon jakanut tämän esityksen nyt neljään tavallaan tämmöiseen hyödyntämismahdollisuuteen, eli ylipäätään toi vuorovaikutus noiden sidosryhmien kanssa, joka yhä useammissa rahoitusinstrumenteissa, ennen kaikkea nyt strategisen tutkimuksen instrumenteissa, valtioneuvoston kanslian näissä jutuissa, horisontti, hauissa muissa, niin yhä enemmän se, että miten mediapäättäjät, yritykset, kolmas sektori, ketä ne nyt onkaan, ne tiedon hyödyntäjät, otetaan mukaan. Sitten on se ihan se tutkimusprosessin avaaminen, se matka, missä sitä tutkimusta tehdään, aineiston kerääminen ja sitten ihan se viestintä sit tutkimuksen etenemisestä ja niiden tuloksien levittäminen. Ja sitten esimerkkeihin. Tässä nyt tästä vuorovaikutuksesta näiden sidosryhmien kanssa muutamia esimerkkejä, jotka tuolta Twitteristä nimenomaan, jos ajatellaan, että se on siihen loistava kanava. Niin tässä on esimerkiksi Luonnonvarakeskuksen tämmöinen biojalostusjuttu alkamassa, niin hashtag Kokkolalla ja biojalostuksella on kytketty se hanke. Kenties ne, jotka etsivät biojalostuksesta tietoa tai sieltä Kokkolan seudulla toimii, niin sitten tätä kautta voivat tulla tietoiseksi tästä hankkeesta. Sitten on tämmöinen puutarha-alan yrittäjyyshanke, jossa on muun muassa Turun yliopisto ja myös Luonnonvarakeskus mukana, niin siinä on hienosti heitetty tämmöinen linkki tuonne Twitteriin ja sitten täkätty siihen Marttoja ja maa- ja metsätalousministeriöitä, niitä tyyppejä, joiden olisi hyvä tietää tästä. Eli tässä nyt muutamia esimerkkejä siitä, että miten niitä ihmisiä tuodaan siellä somessa yhteen. Sitten yhdestä strategisen tutkimuksen hankkeen profiilista löysin just, että ne oli loistavasti löytänyt tämmöisen kansanedustajalistan ja sieltä sitten ilmeisesti tikannut kaikki kansanedustajat seuraamaan sitä niiden hanketta. Niin johon tulevat tietoiseksi, että
tämmöinen on olemassa. Totta kai nämä on semmoisia, että näitä pitää tehdä jatkuvasti. Ei riitä, että lähettää yhden twiitin, niiden elinikä on se joku 7 minuuttia, eli tätä pitää tehdä jatkuvasti. Mutta vähitellen sitten, kun tähän harjaantuu, niin se menee yhä helpommin ja siinä muun ohella. Sitten sitä vuorovaikutusta usein meiltä kysytään, että kun meillä on tämä hanke just alkanut, eihän meillä vielä ole mitään kerrottavaa. Mutta varsinkin tämmöisissä isoissa yhteiskunnallisissa hankkeissa, niin kuin vaikka STN, niin mun mielestä jo sen alkuvaiheesta pitää lähteä luomaan sille omalle hankkeelle sitä agendaa, että miksi ihmiset siitä nyt sitten kiinnostuisivat ja mitä asioita siinä käsitellään. Niin muun muassa tämmöinen oma linja, joka liittyy syrjäytymisen ehkäisyyn, niin siinä sitten on esimerkiksi tämä tutkimuksen johtava tutkija sitten kertonut siellä niiden saitilla, että miksi se on tarpeellinen ja sitten tätä levitetään. Ja se tuommoinen blogipostaus voi toimia monien tämmöisten esitysten, vaikka kun sitä esitellään, niin erittäin hyvänä pohjapaperina. Sitten tästä tutkimusprosessin avaamisesta. Tässä on kanssa yhdestä STN-hankkeesta. Tässä kehitetään tällaista 3D-pistepilvi-ekosysteemi-ajatusta. Ja se on tämmöinen laserkeilauskäsite. Mä en tiedä, kuinka moni teille ehkä täällä se on teille tutumpi. Mutta vaikka mulle silloin, kun tähän ensi kertaa törmäsin, niin mä en tiennyt, mitä on laserkeilaus. Ja sitten he tosi taitavasti siellä omissa kanavissaan, lähinnä Twitterissä, niin tekee sitä tutkimustyötä näkyväksi. Niiden keskeinen menetelmä on tällaiset reppuihin laitettavat laserkeilaimet. Niin tässä erittäin havainnollisesti nyt näkyy, että miltä se niiden tutkijoiden työ siellä näyttää. Niin ne on myös hienosti laser scanning ja sitten tosiaan nyt on, mutta ne on niinku usein myös siihen Point Cloud hashtag feediin tosi hyvin kytkeytynyt. Eli tekee sitä niiden ihan tutkimuksen tekemistä näkyväksi, vaikka vielä ei ole nyt mitään konkreettista semmoista uutismaista läpimurtoa kerrottavana. Sitten tässä on tuolta humanistisen yhteiskunnalliselta puolelta yksi kiinnostava hanke, jota rahoitti Koneen säätiö, se oli tätä jakautuuko Suomi, jos pyrittiin yhdistämään tutkijoita ja sitten toimittajia, niin tämmöinen tuolta Pohjois-Suomesta ympäristösovitteluun liittyvä hanke, jossa tosi paljon sitä tutkimusmateriaalia on nimenomaan videoina avattu. Ja tämä hanke on jotenkin todella hyvin onnistunut tässä viestinnässä, koska näiden muun muassa Poro kuuluu käsivarren luontoon video on katsottu lähes 2000 kertaa tuolla. Ja noilla muillakin on aika hyviä lukuja. Me kaikki tiedetään se, että kun tuolla on niin järjettömästi kamaa tuolla ulkona netissä, niin se, että sä saat vaikka tuollaiselle videolle sen 1900 katsojaa, niin se ei käy ihan kädenkäänteessä ilman mitään sen isompia ponnistuksia. Mutta tämä esimerkiksi on ollut sellainen aihe, jossa on haluttu herättää siellä yhteisössä sitä keskustelua, ja silloin on ollut luonteva tapa. Totta kai, jos olisi ollut joku huostaan otettujen lasten haastattelututkimus, niin sitten ei varmaan oltaisi tehty tämmöisiä videoita. Mutta silloin, kun se on mahdollista, niin tosi hyvin toimii, ja se tieto valuu sinne laajemmille joukoille. Ja silloin sitä yhteiskunnallista keskustelua varmasti siitä ympäristön sovitteluaiheesta syntyykin paremmin. Sitten tämmöinen hanke, jossa on kanssa aika iso konsortio, mutta lyhyt hanke, joka liittyy niin kuin vesikiertotalouteen. Vesiviisas on sen hankkeen nimi, ja tässä on hienosti tässä hankedesignissa otettu tämä viestintä huomioon. Eli ensinnäkin annettu sellainen hanke nimi, joka muistetaan, että se liittyy tähän aiheeseen, eli ei se ole joku NX1Z3 vesiviisas, etsitään viisaita tapoja hyödyntää sitä vettä tässä kiertotaloudessa. Ja sen sijaan, että on laitettu oma tämmöinen Twitter-tili tälle, niin nämä tutkijat ovat tavallaan täällä Twitterissä brändänneet itseänsä tämän hankkeen käyttäjille, on tehnyt tämmöisen yksinkertaisen bannerin. Ja sitten jos katsotte hashtag vesiviisas, niin siellä löytyy tosi hyvin niiden erilaisista tilaisuuksissa, missä ne on sitten tätä hommaa kehitellyt. Ja tässä nimenomaan heillä on esimerkiksi Sitra ollut, se Sitra ei tuossa listassa taida olla, yhteistyössä on Syke, Future Suomi, Pyhäjärvi-instituutti, Oulun yliopisti, Digibolis ja Neslingin säätiö, nyt nämä päätyypit. Mutta esimerkiksi se on tehnyt teknologiateollisuuden ja piti muun muassa työpaja Apetiitin tehtaalla Pyhäjärvellä. Ja tosi sellaista niin kuin vuorovaikutteista se homma. Niin silloin on tosi luontevaa tehdä sitä prosessia auki tuolla verkossa. Ja heille tästä Wikipediasta. Silloin kun tämä hanke alkoi, niin kiertotaloudesta oli Wikipediassa joku semmoinen ihan skäfä juttu. Ja sitten nämä hanketutkijat rupesivat tätä sitten kirjoittaa, ja sitten he haastoivat Sitran kiertotalousasiantuntijat jatkamaan sitä juttua.
Ja tämä Wikipedia, mä en tiedä kuinka moni teistä on kenties ja omasta tutkimusaiheesta päivittänyt jotain Wikipediaan. Ei monikaan. Oliko se yksi? Ei tainnut ole yhtään. No joo. Mutta jos te mietitte, että te törmäätte vaikka käsitteeseen kiertotalous Maikkarin uutisissa, ja te haluatte tietää, että mikä se on, Maikkari varmaan selittää sen, mutta jos nyt kävisi näin, että ei selittäisi, niin mihin te menette? Te menette Googleen, ja mitä sieltä Googlesta tulee, kun sieltä tulee Wikipedia se sivu. Eli me huomataan, että tosi paljon organisaatiot laittaa rahaa kaikkiin erilaisiin portaaleihin, joihin kerää nyt kaiken kiertotaloudesta, mutta sitten kun sille ihmiselle tulee se kiertotalouden tietotarve, niin hän ei välttämättä tiedä, että on olemassa kiertotalous.fi tai joku kiertotaloudesta jotain. Eli se, että käy viemässä sitä omaa tutkimustietoaan, Wikipediahan tarvii aina myös linkit, että sinne ei voi laittaa mitään julkaisematonta, mutta vaikka se, että Etelä-Saimaa on kirjoittanut siitä, niin se liittää jo Wikipediaan lähteeksi. Eli se on myös loistava tapa saada niihin omiin raportteihin niille julkisuutta, koska sitten ne on sen lähdeluettelossa ja sitä kautta sit ihmiset voi syventyä, jos ne haluaa. Ja nyt tämä kiertotalousartikkeli on huomattavasti pidempi. Mulla itse asiassa kävi yhdessä työpajassa hauska, mietittiin just yhden organisaation, että miten niiden raportit saisi paremmin näkyvyyttä. Ja sitten sit me otettiin tämä Wikipedia-esimerkki ja se meni katsomaan, että mikä siellä on. Ja se niiden raportti löytyi sieltä just lähteenä. Ja hän oli sitten kovin tyytyväinen, että kyllä joku sen sinne oli laittanut. Erittäin helppo ottaa haltuun nykyään, se ei vaadi minkäänlaista sen enempää ATK-osaamista. Sitten aineiston keräyksestä muutamia esimerkkejä. Kuinka moni teistä muistaa tämän kuvan nähneensä joskus? No niin, aika moni. Eli tämä on tosiaan tämän takana semmoinen Aalto-yliopiston professori kuin Lauri Nummenmaa ja hänen tutkimusryhmänsä, ja tämähän sai semmoisen akatemian vaikuttavuuspalkinnon 2015. Eli he julkaisivat tutkimustuloksia näistä ihmisten kehon tunnekartoista, ja siihen tutkimusuutiseen, josta on juuri tämä kuva, niin oli liitetty siis tämä loistava kuva. Ja tämä lähti sitten leviä tuolla somessa, ja tästä oli myös video olemassa, ja sitten siellä on myös siellä lopussa, että voit itse vielä osallistua tähän tutkimukseen, vaikka tässähän he esittelevät näitä tuloksia, että kuinka Ruotsissa, Suomessa ja Taiwanissa itse asiassa ihmisen tunteet koskettaa samoilla alueilla, eli ne ei ole niin kulttuurisesti erilaisia. Ja sitten siellä on, että voit vielä itse asiassa itsekin käydä osallistumassa. Mä itse asiassa tänään vielä kävin katsomassa, että onko se vieläkin auki se linkki. Ja nyt siellä on monia uusia Nummilab, vai mikä se on se heidän tutkimusryhmä, niin he kerää koko ajan tietoa näihin omiin aiheisiinsa liittyen sen erilaisten verkkokyselyjen kautta. Ja tähän yhdessä tuoreessa kirjassa luki just, että tähän oli siis noin 50 000 käyntiä tässä uutisessa Aalto-yliopiston sivulla. Totta kai tämä on myös hyvin, tähän on helppo jokaisen meistä, tämä on, niin kuin, koskettaa meitä kaikkia, että tämä on sinänsä tämmöinen vähän helppo aihe, mutta sitten toisaalta tästä olisi saanut myös aikaan tosi kryptisen, tosi sellaisen niin kuin jargonkielisen jutun. Eli jos te voitte jotenkin avata sitä teidän tutkimusta kuvin, niin se panostus yleensä kyllä ehdottomasti kannattaa. Tässä on toinen tämmöinen vähän niin kuin tavallisempi esimerkki, mutta että tämä Citizen Mindscapes, joka liittyy siis noiden Suomi 24-aineistojen avaamiseen, niin he on ihan tälle etsinyt todella basic tavalla niin sitten vastaajia omaan kyselyynsä. No sitten tästä tutkimuksen etenemisestä. Tämä liittyy just sitten tähän esimerkiksi slideshare-asiaan, eli kun näitä kaikkia esityksiä ihmiset paljon valmistelee, ja tässä on kiva yleisö tällä esityksellä nyt, mutta me ollaan varmaan kaikki ollut myös sellaisessa tilanteessa, jossa siellä on pari hassua tyyppiä paikalla ja hirveä määrä laitettu aikaa ja energiaa sen esityksen valmisteluun, niin miettii aina, että miten niitä omia välietappeja, mitä tehdään, niin voisi sitten mahdollisimman helposti jakaa eri kanavissa, ja toi SlideShare on ehdottomasti sellainen palvelu, joka kannattaa. Mä esimerkiksi kerran tein sellaisen LinkedIn, näin käytit LinkedInia esityksen, ihan sellaisen yhteen aamukahvitilaisuuteen, ja sitten levittelin sitä tuolla somessa, niin nyt sillä on varmaan jotain reippaasti yli 1000 kävijää käynyt katsomassa sen jutun. Ja niiden huomattavasti niiden elinikää pystyy näillä palveluilla pidentämään. Eli tässä on esimerkiksi tämä Tita on myös tämmöinen STH-hanke, niin he on hyvin, ja nyt sehän on vasta alkanutkin tämä hanke, niin hyvin laittanut tänne jo näiden esityksiä.
Et joskus tietenkin tässäkin saattaa näyttää, että no niin, vaan 50 katsojaa tällä mun esityksellä, mitäs tää nyt on. Mutta esimerkiksi itse, kun työskentelin aiemmin toimittajana, niin mä usein kun mä mietin, että olisiko joku tutkija hyvä johonkin tai näin, etin tietoa jostain, niin mä kävin kaiken maailman tämmöisiä PowerPointteja hirveät kasat läpi ja kattelin. Eli tietenkin nyt, kun nämä PowerPointit menee yhä enemmän tämmöisiksi kuvallisiksi, niin näistä on vaikea tietää ilman jotain tallennetta, että mitä tässä on ollut. Mutta siltikin se kannattaa, siitä voi kaikenlaista virikettä näistä hyvin saada. Tässä on sitten tämä useimmilta kysytään, että no niin, nyt meillä on tämä hanke, ja jos tämä Twitter nyt on keskeinen juttu ottaa haltuun, niin kannattaako sitten laittaa sinne oma tili vai sitten toimii vain tämmöisellä hashtagillä. Niin jos se hanke on pitkäkestoinen, niin kuin vaikka 5 vuotta tai 3 vuottakin, ja on aikaa ja resursseja kasvattaa sitä yleisöä, niin sitten ehkä sinne oma tili kannattaa. Mutta sitten olen huomannut, että usein saattaa vähän muodostua ongelmaksi, että kuka sitä nyt sitten päivittelee ja kenen vastuulla se on. Ja sitten jos se on oikeasti jotenkin oleellinen se Twitter sen hankkeen kannalta, mutta sitten jos se on jotain kvanttifysiikkaa, jossa nyt ei oletettavasti ole tämmöistä sidosryhmäaspektia tai se jotenkin nyt liity siihen mitenkään, niin ehkä sitten vaan joku hashtag tämmöisiä tilaisuuksia varten. Tai jos on semmoinen, missä on nyt tärkeää, että tämä ei henkilöidy kenenkään. Mutta kaikille hankkeille suosittelen sitä, että aina mietitään tämä oma hashtag, koska sitten erinäiset tämmöiset tilaisuudet tai mitkä tahansa siihen liittyvät jotkut lehtijutut, niin saadaan jonkun vesiviisas hakusanan alle hyvin niputettua. Se on erittäin hyvä tapahtumissa. Mun mielestä ainakin itse seuraan paljon Twitterin nimenomaan tämmöisissä tapahtumissa, missä sitten voi seurata myöhemmin vielä muistella läsnäolijana tai sitten katsoa, että mistä siellä nyt puhuttiinkaan. Ja sitten se on hyvä, jos on tutkija on jo ennestään aktiivinen, niin sitten se hänen yleisö. Että sehän monesti näissä somejutuissa se ongelma on just se, että tuolla on niin hirveästi kaikkea ja jotenkin sen yleisön rakentaminen vie aikaa, niin se kannattaa jokaisen jo nyt aloittaa sen oman profiili ainakin luoda sinne ja sitten vähitellen sinne tulee niitä kollegoita ja kiinnostuneita ja sillä lailla sitä vähitellen kasvattaa, niin se työ ei tavallaan mene hukkaan, tietenkin sitten jos se palvelu vaihtuu kokonaan, mutta että vaikka puhutaan jostain Twitterin sillä menee taloudellisesti huonosti ja niin tai näin, niin en mä nyt usko, että se mihinkään nyt on ihan heti häviämässä, tai Facebookin tästä rappeutumisesta nyt on puhuttu vaikka kuinka kauan, mutta ei mitään tapahtunut. Eli oma hashtag-hankkeelle on hyvä miettiä, ja sitten katso aina, että ei siellä ole jo hirveästi kaikkia juttua, eli että se olisi vähän jotenkin uniikki, ja se vesiviisas on esimerkiksi siitä hyvä, että sitä ei ole käytetty sitten muihin. Tässä tämä kyseinen ympäristön sovitteluhanke niin on onnistunut tässäkin ihan järjettömän hyvin, eli ne on saanut 700 tyyppiä tuonne vuodessa, vaan tämä kesti vain vuoden, ja ne on niin kuin 700 sieltä twiittailukin, että tämä on ilmeisesti ollut sellainen aihe, joka puhuttaa paljon tuolla alueella ja siihen paljon kiinnostuneita, sillä se on niin kuin tosi hyvin. Ne on myös tehnyt tosi hyvin sitä viestintää, mutta tätä voi käydä katsomassa oppiakseen. No sitten haluaisin vielä puhua hetken siitä, että noiden sometaitoihin panostaminen, niin ehdottomasti kannattaa. Ne saattaa tuntua ulkokohtaisilta ja se, että mulle nyt on tärkeää se, että mä saan näitä 3. tason julkaisuja ja mä pääsen mun urallani eteenpäin. Niin joo, ehdottomastihan se näin on ja kuten sanottu, niin edelleen twiiteistä tai blogipostauksista tai edes yleistajuisista kirjoista, niin vähänhän niistä saa niitä pisteitä, jotka sitten auttavat eteenpäin. Mutta mä ainakin haluan uskoa, ja mun mielestä monet trendit viittaa siihen, että tämä tilanne vähitellen ennemmin tai myöhemmin niin kyllä muuttuu. Ja meidän työ on yhä enemmän digitaalisempaa, meidän työ on yhä enemmän kaikissa verkostoissa, ekosysteemeissä, se on erilaisissa tällaisissa tilaisuuksissa tapahtuvaa, eikä se, että me istutaan ja kökötetään jossain samassa paikassa koko ajan. Ja silloin se, että menee tuonne someen, oli se kanava mikä tahansa sitten, niin se on kyllä semmoista, se ei ole mitään toissijasta asiaa, joka on pois siltä olennaiselta. Mun mielestä monille on käynyt silleen, että sitten kun ne menee sinne, ne tajuu sen hyödyn vasta sitten, kun ne on siellä Twitterissä ja näkee sen kaiken, vaikka kansainvälisen yhteisön, esimerkiksi nämä Point Cloud-tutkijat, niin kun he näkevät, että aivan, että täällä on mieletön määrä näitä meidän kansainvälisiä tyyppejä käy täällä laser scanning jutun alla, että täältähän mä löydän nämä tyypit ja mä näen, mitä ne tekee. Niin se on ihan eri kuin se, että nähdään jossain. Totta kai tämmöiset kasvokkaiset jutut on usein tietenkin edelleen tosi tehokkaita, mutta
se ottaa, yrittää ottaa sitä haltuun, niin se ehdottomasti kannattaa. Tässä on yksi esimerkki, kuinka moni teistä on tähän The Conversationiin joskus törmännyt? Pari. Joo. No tämähän on siis semmoinen media, joka on lähtöisin Australiasta, jossa nämä kaikki jutut kirjoittaa tutkijat. Ja nykyään se on myös The Conversation UK ja USA. Ja yhden lähdetiedon mukaan siis tämä on tällä hetkellä Australian seuratuin tämmöinen päivittäismedia. Eli ei että materiaali ei tuotakaan enää journalistit, vaan tutkijat. Ja mä just luin itse asiassa viikonloppuna sieltä UK:stä, kun valittiin Lontoossa tämä muslimitaustainen pormestari, aivan loistavan uutisjutun, jonka oli kirjoittanut joku alan tutkija. Ja tämä rahoitetaan siis silleen, että yliopistot ja tutkimuslaitokset maksaa siitä, että ne saa olla mukana tässä, ja sitten siinä on kai myös jotain muutakin rahaa. Mutta sitten siellä on mieletön joukko tosi ammattimaisia editoreita, jotka sitten tekee näistä todella nautittavia näistä jutuista. Ja esimerkiksi sieltä UK:stä, niin tilaan mun sähköpostiin tulee aamulla sinne uutiskatsaus näistä aiheista. Ja näilläkin on niin kuin mielettömät sitten someyleisöt tietenkin. Ja mä uskon, että tämä tutkimusviestintä, näiden tutkimusprosessien avaaminen menee yhä enemmän tähän suuntaan, että sitä journalistista työtä tekevät myös yhä enemmän tutkijat ja erilaiset asiantuntijat. Siihen on monia syitä. On nämä tekniset välineet, joilla se on mahdollista, mutta sitten myös me tiedetään, että mediayhtiöillä menee erittäin huonosti. Ja just tällaisten asioiden, vaikka nämä on niin kuin kovan luokan, saattaa olla siellä, siis ihan kaikilta aloilta, niin jonkun kalligrafin kirjoitusasiasta X, joka on tosi yksityiskohtainen siitä niiden omasta jutusta, mutta aina mietitty siitä, että mikä tässä on sitä laajempaa yleisöä kiinnostavaa. Hyvä, kiitos. Sitten toinen mun mielestä kiinnostava hiljainen signaali on tämä Altmetric, eli tapa, millä pystytään katsomaan jo, että miten se tieto, ne tutkimustulokset, niin missä niitä siteerataan, missä niistä keskustellaan tuossa somemaailmassa. Et se ei ole pelkästään enää se, että missä se journaalissa on julkaistu, vaan pystytään myös kannaamaan, että kuinka se liikkuu siellä verkossa. Sitten yksi kiinnostava esimerkki, Naturein blogissa oli tämmöinen esimerkki siitä, että miten kaksi tutkijaa päätyi kirjoittamaan paperin yhdessä keskustelemalla Twitterissä, ja siitä se lähti se yhteistyö. Ei tarvinnut ikinä, he eivät tavanneet, vaan tekivät sen jotenkin täysin verkossa. Eli uusia verkostoja. Ja kiitos. Sitten yksi somevinkki, kannattaa seurata tämmöistä Lego Academics-nimistä tiliä, jossa on aivan loistavia akateemista maailmaa karnevalisoivia postauksia. Suosittelen lämpimästi, saa hyvät naurut. Oliko kysymyksiä vielä? Joo, meillä olisi nyt hyvin aikaa muutamille kysymyksille sosiaalisesta mediasta ja tutkimuksen avaamisesta. Täällä on tämmöinen catchbox, mitä voitaisiin heitellä sinne kiinnostuneille. Viskottiin tuossa aamulla tätä sinne pitkin salia, että toimii edelleenkin toivottavasti. Kysymyksiä? Tuolla Ahti. Eikö mä lupaa kokeilla sinun Osuma. Mulla on sellainen kysymys tuosta tutkijoiden somettamisesta, että onko tullut ilmi sellaisia, kuinka taajaa, että jos tutkija niin kuin julkisella tutkijaminällään twiittataan sosiaalisessa mediassa tutkimuksistaan, josta sitten esimerkiksi organisaation virallinen linja on eri mieltä, että niin kuin sitten on organisaation johdossa hermostuttu siihen, että tutkija sanoo tutkijana jotain somessa. Onko sulla tullut tällaisia vastaan? No olen itse asiassa tätä keskustelua käynyt muun muassa yhdessä tutkimuslaitoksessa, jossa sitten lopputulos oli se, että kyllä meidän niin kuin ehkä tällaiseen moderniin tietokäsitykseen yliopistoista tai tutkimuslaitoksista niin liittyy myös se, että jostain, mikä nyt voisi olla sellainen hyvin kiistanainen aihe, jostain niin kuin lihankasvatuksesta, niin voi olla hyvinkin eriviä niin mielipiteitä yhden tutkimuslaitoksen sisällä. Eli se, että olisi joku tiukka niin kuin poliisi, että meidän työterveyslaitoksen ihmiset saavat puhua tietotyöstä vain näin, niin eihän se olisi sille mitenkään uskottavaa. Et enemmänkin mun mielestä tutkijana kannattaa olla huolissaan siitä, että kun niistä omista tutkimustuloksistaan puhuu, niin miettii vaan nyt, että ei sillä jos ne on just
tulossa ulos jossain julkaisussa, niin sitten vaan katsoa, että en nyt vaan puhu ohi suun, jotta se mun julkaisu jotenkin vaarantuu, mutta sekin on mun mielestä semmoinen juttu, että sitäkään jotenkin, että niitä aiheita, mistä sä vaikka fysiikan tutkijana voit puhua, niin hirveän paljon, että se just nyt koski sitä sun tulevaa julkaisua, se asia, vaikka mitä joku kysyy sulta, niin on hirveän pieni. Eli tästä on itse asiassa kiinnostava sellainen tutkimushanke tuolla tiedon julkistamisen neuvottelukunnassa käynnissä, että mitkä on tämmöisen tutkijan julkisuuden rajat ja käytännöt. Sieltä ehkä tulee toivottavasti jotain hyvää poliisyä tästä tai ohjetta. Kiitos Mari. Tämän vaikuttavuuden mittaamisesta vielä. Tiedätkö, missä siinä mennään ja pystytkö vähän avaamaan vielä, että mitä toistaiseksi pystytään osoittamaan ja mihin suuntaan se on menossa? No mun mielestä, en nyt osaa ihan eksaktisesti sanoa sitä, mutta kyllä mun mielestä niin useissa mestoissa ja varmaan siellä OKM:ssäkin todellakin mietitään, että miten. Että kyllä ne tosi selkeästi mun mielestä näkee tämän ongelman, että on se UFO-luokitus ja se on siinä ja sitten se on 0,1, mikä kerroin, se tulee siitä vaikka jostain yleistä kirjasta. Mutta että on näitä, että Altmetrics ei ole ainoa näitä palveluita, on muitakin. Mutta se, että mikä näistä nyt sitten löysi läpi siinä yhtenä oikeana tapana mitata, niin en vielä tiedä. Ja sitten tuossa on myös, että on hirveästi alakohtaisia eroja, että yhteiskuntatieteet esimerkiksi, niin se vaikuttavuus on tosi erilaista siinä kuin sitten taas jossain kasvibiologiassa. Et ne ei myöskään verrannollisia. Ja oletteko te selvitellyt sitä, että miten eri tieteen alat toimii niin kuin täällä somessa? Itse koen itseni jotenkin täysin fossiiliksi, kun pitäisi ruveta jotakin sähkötekniikkaa vääntämään tuonne. Tuntuisi siltä, että se ei juuri ketään välttämättä kiinnosta, että mä yritän keskittyä niin UFO 2 ja 3, jos suinkin mahdollista. Mutta pitäisikö mun oikeasti olla tuolla leikkimässä noilla Lego-ukoilla? No kyllä mun mielestä ihan semmoisen oman niin kuin työelämätaitojen kannalta niin kannattaa ottaa tuota Twitteriä. Esimerkiksi se on hyvä paikka aloittaa. Niin ihan sen oman niin kuin niiden työelämätaitojen päivittämiseksi niin se kannattaa, koska siellä niitä keskusteluja käydään yhä enemmän. Mun mielestä esimerkiksi monet suomalaiset yhteiskuntatieteilijät voisivat olla tosi paljon aktiivisempia tuolla. Mulle ei tule mieleen nyt mitään, että mikä ala olisi niin kuin erityisen hyvä, mutta mutta joo, se olisikin kiinnostava. Se on totta, se on, että jotkut aiheet on sellaiset, että jos esimerkiksi köyhyystutkija Maria Ohisalo, jonka aihe on ne leipäjonot, niin totta kai se on sellainen aihe, josta on helpompi kertoa kuin sit joku tosi spesifi juttu, vaikka se olisi supertärkeä jonkun ison ongelman ratkaisussa. Niin siinä on myös vähän kiinnostuseroja. Kiitos. Juhalle tiedoksi, että siitä tulee yhä enemmän tutkimuksia siitä, miten tämmöinen somenäkyvyys voi lisätä niitä sulle tärkeitä viittauksia. Joku sähkötekniikan harrastaja voi joka tapauksessa seikkailla jossain somessa ja löytäisi sieltä kiinnostavan jutun ja menisi etsimään sun artikkelia ja sit viittaisi siihen. Just näin. Et sitä kauttahan nämä yhdistyy. Ja sitten on kaikki tämmöisiä käsittämättömiä trendejä, että ihmisillä on esimerkiksi niin kuin yhä suurempi, vaikka aikaa vähän ja kukaan ei lukee mitään mukamati, niin sitten saattaa olla, että joku yllättävä, vaikka tässä ravintopuolella me tiedetään näitä tapauksia, sitten ihmiset todella jotkut kansalaiset tieteilijät kaivautuu siihen niihin artikkeleihin, kun ne on saatavilla ja kun ne on siellä niin kuin helposti viestittynä. Eli sitten voi olla yllättäväkin tahoja, jotka sitten päätyy käyttämään sitä tutkimustietoa, jos se on saatavilla. Miten sä näet tämän, että kannattaako tässä viestintä, tai miten tämä liittyy viestinnän rooliin, että onko tämä kuin tutkijalähtöistä, tiimilähtöistä, vai kannattaako sitä tehdä niin kuin esimerkiksi yliopiston viestinnän ammattilaisten toimesta, että niin kuin, miten sä näet tämän kentän tai suhteen siinä? Joo, mä näen, että tämmöiset keskeiset niin kuin viestintätaidot, niin kuin että hallitsee vaikka somen käyttöön, niin ne kuuluu vähän niin kuin sellaisiin just perustyöelämätaitoihin ja sitten ehkä niiden viestinnän ihmisten rooli, koska täälläkin ei ole kauhean montaa viestiä tässä talossa, niin joo. Tarkoitus on olla tämmöisiä niin kuin sparraajia ja antaa niin kuin neuvoa ja olla sille enemmänkin kuin tehdä sitten se viestintätyö sen tutkijan puolesta, koska se resurssi ei vaan mitenkään riitä. Mä en tiedä, on Greta samaa mieltä, mutta mulla on kyllä niin kova ääni, että
se ei kuulu tuonne lähetykseen. Okei. Okay. No niin. Niin siis, toivon Reeta Lutin tiedottaja, niin voin tuohon äskeiseen sanoa, että meidän puoleen voi aina kääntyä, jos haluaa koulutusta somesta, ylipäätään tutkimuksesta, viestimisestä, missä kanavissa sitä kannattaa tehdä, mutta toki meilläkin niin me ei voida jokaisen tutkijan puolesta ruveta twiittaamaan, että se on sitten vähän liian iso kenttä meidänkin yksikölle, mutta aina kun joku haluaa ruveta perehtymään Twitterin maailmaan, tarvii siihen koulutusta, niin me on erittäin mielelläni tuun sellaista pitämään, että siinä mielessä kannattaa tietenkin aina olla viestintää yhteydessä. Ja Reetta on tosi hyvä somessa, sitä kannattaa seurata, niin sieltä löytyy hyviä seurattavia myös. Joo, minulla olisi ollut kommentti tuohon Wikipediaan, tämmöisenä Wikipedia-aktiivina tosiaan toivoisin, että siellä käytäisiin ja niin kuin sitä omalta alaltaan editoimassa. Mutta nythän Wikipedia on sillä lailla, että me ollaan kaikki siellä editoijia. Ja se ei ole eettistä sitten lisätä sinne sitä omaa tutkimustaan, vaan enemmänkin käydä siellä sitten katsomassa, että ne asiat on siellä oikein. Ja tietysti se, että jos omasta tutkimusta jotain tulee sinne, niin siitähän pitää tietysti olla iloinen, mutta siinä on kuitenkin sillä lailla pidettävä niin kuin, kieli keskellä suuta. Mutta eikö se kuitenkin, jos sä oot se Suomen paras vesikiertotalousasiantuntija, niin eikö se kuitenkin silloin kannattavaa, että totta kai siinä on se loistava verkosto, joka sä sitten katsoo, mutta että ainakin yhdessä semmoisessa synteettiseen biologiaan liittyvässä keississä, niin se oli tosi hyvä, että ne tutkijat meni ja kontribuoi sitä keskustelua, koska se on niin uusi juttu, että tosi harvat maallikot pystyy siitä esimerkiksi vielä kauhean yleistäisesti kirjoittamaan. Joo, no tietysti tämä on ihan totta, että tietyllä tavalla tässä se on semmoista rajankäyntiä, niin. Mutta siellä kyllä sitten hyvin herkästi katsotaan, että ahaa, että tämä käyttäjä on nyt sitten niin kuin tuomassa vain itseään esille ja se hyvin nopeasti sitten niin kuin tavallaan lyö takaisin sitten sormille sitä asiaa. Niin, toi on hyvä täsmennys, eli että se ei ole niin kuin itsensä promoomiskanava, vaan nimenomaan sen yhteisen tietojutun laajentaminen. Kiitos oikein hyvistä kysymyksistä ja kommenteista.